No niin, morjeskaan, tässä on Minuutti Gamer, ja nyt on taas pakettirallin parissa. Oliko se paketti vai päkkiralli? Kai pakettiralli. Ja kiitos tosi paljon viime videon niin kun vastaanotosta. Siinä on tyyliin tokaksi eniten likeä kaikista videoista mun channelilla tällä hetkellä. Ja se on niinku aika uusi video. Mutta siis, siinä oli 400 likeä. Ja eniten liiketyymällä on, tai 430 tai jotain. Et näytti tykkäämään siitä, että kiitos paljon. Ja pyysin nyt sääntöehdotuksia, ja yksi ehdotus oli, että säästä aina sit aiemmasta tiimistä 2-3 pelaajaa, jos sä haluat, ja loput sun pitäisi heittää menee. Ja mä teen niin tästä lähtien, ja ne kolme pelaajat, jotka valitsin, on Song, Bony, mua ei kiinnosta, miten sen nimi sanotaan, mä oon tottunut sanoa Bony, mä sanon Bony, ja meidän Beast kone, vaikka viimeksi näytti, että Bony on vähän enemmän Beast kuin kone. Mut joo. Eli noin kolme pelaajaa saa jäädä mun tiimiin, ja nyt me sitä avataan lisää päkkejä. Eli taas 10 normaalia päkkejä, täällä olisi näitä touch-päkkejä, mutta en mä nyt niitä ala avaamaan tässä videossa. Oh god. Okei, Aurier saa hyvä kolmas päkki. Kolmas kerta toden sanoen, eli nyt tulee jotain hyvää, eiks niin? Kun sä tein Mulumbu. Se on ihan jees. Noni, come on, nyt jotain hyvää. Samba, okei. Okay. Kjaer, joo. Varela, okei, okay, noilla on hyviä pelaajia. Valitettavasti kaikki eri liigoista. Joakin. Guewe. Tuollakin ovat puolessa välissä, eli viides päkki lähtee nyt. Messi, annapas meille joku mielellään BPL tai Ranskan liiga pelaaja. Mä en tiedä, mikä toi liiga on. Come on. Tää kuudes päkki, skip. Moses, se oli hyvä. Ajev, Ilisevic, jaha. Jos mä ottaa joku pelipaita, niin mun pelipaita on tosi rumat. Tuo mun kurkko on ihan. Kasseri, okei, nyt ei kyllä saatu BPL-pelaaja. Saatiin 4000 coinsia. Hienoo. Tässä tää paita itseasiassa. Tää silleen, en mä oon tääkin vielä yhden tämmösen. Ja sit aletaan tommonen iso päkki, niinku tiimosta season päkki. Okei, Monreal. Loistavaa. Eli vielä yksi normal päkki ja sit aletaan yksi 15 koon touch päkki. No niin, Messi, anna meille tota. Me ei oo saatu veskaa vielä, eiks niin? Come on, et sä voi olla tosissaan, et me ei saada veskaa. Noni. Touch päkki. Tää olisi niin hauska, jos nyt saa totsi. Tois aika ebi. Ei todellakaan. Okei, okay, me saatiin veska, thank god. Abraham, okei, okay, ennen Sogbia, se on hyvä. Ari. Joo. Okei, okay, näyttää siltä, että me tehdään jälleen BPL-tiimi. No niin, ja nyt me yritämme tekemään näistä jonkun tiimin. Nähdään kohta. 2000 years later. Joo, tämmösen tiimin mä sain koottua. Ei hyvältä näytä, mutta... Joo. No tää on kyllä erittäin yllätys. Aivan uskomatonta. Päästä mut nyt helvetti takas. Ja mitä te nyt teette? En pysty käsittämään. Eventually. Noni! Helvetti, vihdoin. Pelataan näin, tai no, okei, palko siellä sitten. Noni, please, joku aivan surkea jengi. Oh shit, okei, 78 rating. 82 chemistry, shit. Fuck me. Okei. Okei, toi oli aivan vitun paskaa puolustusta. Joo! Ei vittu, mä tein yhden liikaa! Fake shots OP! Boom! 1-1! Fake shotit toimii hyvin, aloittelijoita vastaan näkeen. Oh! Bony! Okei. Okay. Mä en tiedä, mitä teen. Kone!
Ei! Mä en kuitenkin miksi syötin siinä yhdessä vaiheessa, se on niinku tyhmin syöttö ikinä. Oo! Oh! Mulla on bu! Boom! Ei, mikä torjunta. Oh my god, kone, sä oot ihan perseestä. Okei, okay, kone vastasi heti. Toi on itse asiassa aika hauska, kun se heitti muun, mä painan X-ää. Mä oon ihan silleen, ei vittu, mihin se nyt heittää sen pallon. Mutta onneksi maaliin. Ja 2-1. Kattokaa tää jätkä. Joo. Boom! Wow. Wow! Wow, Boni! Okei, nyt kusi. Oh, come on! Elä jaksa! Ei! Oh my god, oh my god! Oot sä tosissas? Oot... En, mä voi uskoa tää. Ei. Tää syövän määrä on aivan uskomatonta. Mä voin uskoa, että näin tapahtuu niinku kymppidivari niinku jengiä vastaan. Okei, kyllä mä ymmärrän, kun siinä on mitä väliä, kuin hyvä pelaaja sä oot. Mut jos EA on kusipää, niin sä hävit. Se on niin yksinkertaista. Vittu, kun on hyvä peli. On niin hyvä peli. Niin hyvä peli. Joo, mä pelasin yhden matsin ton jälkeen. Mä voitin sen, ei nyt ole promotion taattu, mutta jossain syystä rekordi kusi totaalisesti. Eli sitä matsia ei nähdä, eli mutta vielä yksi matsi pelaa tällä jengellä. Fitnessit on, no joo, ne on suurimmaksi oks ihan tarpeeksi hyvät. Että, kyllä tänne pärjää. Ah, oh, fuck sake. Miks? Oh my god. 81 rating, 83 chemistry. Ootsä tosissas? Ootsä oikeesti tosissas? Oh my god. Joo. Tästä tulee taas hauska. Boni! Ei! Kone meni niille vitu ripareille. Yes! Jotenkin olis saa rankkari tästä. Täydellinen. Yes! Boni! 1-0. Hyvä rankkari. Koune. Koune. Okei. Okay. Sous pelaa. Okei. Okay. Boom. Okei, okay, no niin, joo. Friikikkiä tulloo. Ja kattokaa tää upea maali. Oh my gosh, oikeesti meni! Holy shit! Tuo ehkä hienoin friikmaali, minkä olen koskaan tehnyt. En Sogbia. Holy shit. Pakkaa ton replay tästä. Nyt on kultaa. Kattokaa sitä. Sinne. Älä nyt siihen, herra jumala. Puske. Älä petä mua. Okei, sä petit, mutta sä oot perseestä. Paska pelaaja. Näin nää tulos jengistä. Boom! Okei, sit. Joo. Vituiks meni. Noniin, se oli siinä 3-1 voitto. Helppoa ja kivaa. Ja nyt varmaan tulee title, eikö niin? No ei sulla mitään väliä. Mut joo, eli siis pistää kommentteihin siitä, että nyt hiljaa. Et niin kun, en mä tiedä. Kiitokaa tämän videon, muista käydä tykkäys tähän videoon. Mennä tilaa tää kanava. Mitä on mun toinen kanava? Seuraa Twitter, seuraa Twitchis, ei siinä muuta. Se on moro.